No, kello on nyt 14.01 minun tietokoneellani yritetään olla kuitenkin täsmällisiä, koska te olette uhraamassa kuitenkin työaikaanne tähän ja aloitetaan. Minun nimeni on Seppo Ryösä ja mun tehtävä on Planet Youthin Suomen lähettiläänä toimiminen ja tämän lisäksi mä olen ollut tässä tehtävässä vuodesta 2020 saakka ja työurani olen tehnyt koulussa. Olen ollut pitkään perusopetuksen rehtorina ja nyt siitä tehtävästä eläkkeelle siirtymisen jälkeen olen keskittynyt sekä tähän Planet Youthin asiaan, että mä toimin rehtorien, päiväkodinjohtajien ja koulujen ja päiväkotien henkilökunnan mentorina. Nämä nivoutuu toisiinsa, mutta tänään meillä asiana on tämän Planet Youthin ja Islannin mallin esittely. Ja tähän ihan aluksi mä esittelen näitä muita ihmisiä. Ja tällä hetkellä Suomessa Islannin malli toimii tuolla Sipossa ja Mikko Westerinen on siellä tästä mallin etenemisestä vastaava henkilö ja Mikko esiintyy sitten, kun mä olen tämän alkuosuuden vetänyt ja Mikko esittelee, mitä Sipossa on tapahtunut. Ja sitten Mikon apuna toimii Planet Youthin edustajana projektipäällikkö Irina Nerubajeva, jonka toimipiste on siellä Reykjavikissa ja hän huolehtii tulevaisuudessa niistä mahdollisista projekteista, jotka sitten Suomessa käynnistyy. Sitten meillä on myös paikalla Nicolas Barreiro ja Nicolas on kumppanuuspäällikkö, eli sellaiset partnerit, jotka käynnistää yhteistyön, niin ovat paljon tekemisissä sopimusasioissa Nicolaksen kanssa. Ja sitten meillä on myös paikalla Helgi Magnusson ja Helgi on Planet Youthin markkinointipäällikkö. Mutta niin kuin me luvattiin tuossa ilmoituksessa, niin me vedetään tämä suomeksi ja tämä nauhoitetaan myös ja nauhoitus ja sitten nämä diashowt niin lähetetään teille kaikille sitten tilaisuuden jälkeen muutaman päivän sisällä, kun kuitenkin kaikkea ei välttämättä heti pysty sisäistämään, niin voi siihen sitten palata myöhemmin. Mutta pidemmittä puheitta, niin mä aloitan ensin näillä yleisesittelyillä. Ja noin. Ja se, mikä tämä sitten oikeastaan on, tämä Planet Youth. Ja se, minkä melkein kaikki Suomessakin tuntee, niin tuntee sanan Islannin malli. Ja Islannin mallin seurauksena harrastamisen Suomen mallin. Ja sitten siitä vielä eteenpäin vietynä melkein kaikissa kunnassa on oman kunnan harrastamisen malli. Mutta se harrastaminen on kuitenkin vain osa tätä Islannin mallia ja Planet Youthin Guidance-opastusohjelmaa. Ja siitä on tarkoitus nyt kertoa. Ja oikeastaan tämä mun esitys jakaantuu 3 osaan. Eli ensin tähän, mitä tämä tarkoittaa, tämä ennaltaehkäisevä Islannin malliin perustuva ohjelma. Ja sen jälkeen se, että mikä on tämä Planet Youth ja miten se on levittäytynyt maailmalle. Ja sitten se, mikä varmaan kiinnostaa myös, että onko tästä jotain hyötyä ja minkälaisia tuloksia sitten maailmalta on saatu. Ja mun tehtävä on tietysti kertoa tästä mallista, mutta se mikä nyt kun ajatellaan Suomen yhteiskuntaa, niin meillähän tehdään jokaisessa kunnassa, jokaisella hyvinvointialueella tehdään paljon lasten ja nuorten eteen töitä. Ja se, mistä mä olen
tässä kun olen koko elämäni niin kuin lasten ja nuorten kanssa tehnyt työuraa, niin se, mikä minun murehduttaa, että jokaisella sektorilla, jotka lasten kanssa tekevät työtä, tekevät sitä antaumuksella, suurella ammattitaidolla ja uupumukseen saakka ja jopa sen uupumuksen yli. Ja siitä huolimatta tulokset eivät ole menossa parempaan suuntaan. Meillä on ehkä huolestuttavin uutinen on se, että johdamme sitä semmoista valitettavaa tilastoa kuin alle 25-vuotiaiden itsemurhatilastoa Euroopassa. Ja se, että se nyt ainakin kertoo huonosta lasten ja nuorten huonosta olosta. Ja tämä on semmoinen asia muun muassa, mihin tällä mallilla pyritään. Miten se poikkeaa siitä ja mitä kunnat saisi tästä mallista, niin on se, että niin kuin mä sanoin, työtä tehdään tälläkin hetkellä hyvin, mutta suurin ero siihen, jos noudatettaisiin tätä mallia, niin on se, että lyöttäydytään saman pöydän ääreen kaikki eri ammattiharjoittajat, tai monialaiset osaajat, jotka lasten ja nuorten kanssa tekee töitä, ja tehdään sitä työtä tulevaisuudessa yhdessä. Se yhdessä tekeminen on se suurin asia. Ja se tilastot kertoo, mua paljon viisaammat ihmiset ovat sitä laskeneet, että tässä kuvassa toi treatment and care, eli hoito ja hoiva, niin se osa vie noihin lapsiin ja nuoriin panostetuista rahoista 90%. Ja tähän ennaltaehkäisevään työhön ollaan perinteisesti panostettu se noin 10%. Ja tässä tähdätään siihen, että panostetaan enemmän sinne ennaltaehkäisevään hoitoon, jotta sitä hoitoa ja hoivaa sitten tarvitaan tulevaisuudessa vähemmän. Ja silloin tämä ei ole mikään hokkuspokkustemppu eikä semmoinen hopea luoti, joka yhdessä yössä muuttaa kaiken, vaan se, että tämä vaatii sitä, että tehdään pitkäjänteistä työtä ja muutetaan toimintaa pysyvästi. Ja se tarkoittaa tuossa punaisella rajatussa kaaviossa, kun näkee, niin vanhempien ja koulun välistä yhteistyötä, sitä pitäisi tehostaa. Ja sitten sinne koulun kehittämiseen pitäisi panostaa se, että mitä paremmin lapsella on asiat siellä koulussa, niin sitä vähemmän niitä murheita on sitten myöhemmin. Ja tuo syrjäytymisen ehkäisy ei ole helppo, eikä näistä mikään ole helppo asia. Mutta syrjäytymisen ehkäisyyn ja siihen, että jokaisella lapsella olisi kaveri, niin pitäisi vielä enemmän yhdessä panostaa. Ja sitten se organisoitu koulun jälkeinen toiminta, se, että lapset ei olisi kaupungilla tai ostoskeskuksissa pyöriskelemässä koulupäivän jälkeen, vaan että heillä olisi organisoitua toimintaa iltapäivällä siihen saakka, kunnes vanhemmat pääsee töistä. Sitten ensimmäisessä vaiheessa tietysti tämä maksaa. Kun siihen pääsee, mä puhuin siinä alussa, että saman pöydän ääreen monialaiset osaajat ja ammattilaiset istuu ja yhdessä sopii, että nyt tehdään yhdessä ja katsotaan minkälaisia panoksia kukin osaaja yhteisö pystyy panostamaan sinne. Kunnat on tietysti tärkeässä asemassa siinä, että miten kunta esimerkiksi urheiluseurojen ja muiden kolmannen sektorin toimijoiden tukirahoja järjestelee, sidottaisiinko ne toisella tavalla tulevaisuudessa.
jotta lapsille pystyttäisiin järjestämään sitä vapaa-ajan toimintaa. Tämä ei missään tapauksessa tarkoita sitä, että pitäisi alkaa rakentamaan jäähalleja ja jalkapallohalleja ja konserttitaloja ja uimahalleja, vaan se, että niitä olemassa olevia toimintoja uudella tavalla järjestelemällä, niin varmaan saataisiin aikaan hyviä tuloksia. Ja sitten se, että tämä koko tämä Islannin malli tai Planet Youthin ohjelma perustuu siihen, että meidän aikuisten pitää alkaa tekemään asioita toisella tavalla. Ja meidän tekemisten jälkeen niin niille lapsille tulee sitten asiat myös esitettynä toisella tavalla. Ja sitten se, että tämä perustuu siihen, että johdetaan tiedolla. Eli jos joku kunta, esimerkiksi kun Sipoo on tähän lähtenyt, niin ensin kerättiin niitä ihmisiä sinne. Toivottavasti mä en vielä nyt Mikon asioita paljon, mä olin ihan lyhyesti. Ensin kerätään ne ihmiset siihen saman pöydän ääreen ja sitten seuraavassa vaiheessa, kun siitä on löytynyt ihmisiä, jotka sitoutuu siihen tehtävään yleensä vähintään vuodeksi, niin sitten tehdään kysely 8. ja 9. luokan oppilaille. Jos on oikein iso koulu, niin ne 9. luokan oppilaat riittää, mutta se, että tietoturvasyistä, niin se kyselyn osallistujien määrä pitää olla tietyn kokoinen ja sen tähden monta kertaa kysytään myös 8-luokkalaisilta. Ja sitten se hyvä, mikä tässä Planet Youthissa on, että 8 viikossa sieltä tulee ne tulokset ja sitten sen jälkeen, kun ne tulokset on tullut ja toimenpide-ehdotukset myös, niin tämä pöydän ääressä istunut väki, jossa on myös ne, joilla on niin kuin lompakkoon oikeus, niin sitten ne miettii, mitkä on ne asiat, mitä me nyt sitten tuolta lasten ja nuorten vastauksista poimitaan, mihin me aletaan ensin panostamaan. Otetaan sitten eteenpäin. Ja ne tärkeimmät asiat, mitkä tämä ei ole semmoinen, että olisi keksitty Islannissa. Me tiedetään, että puhutaan ennaltaehkäisevistä asioista ja riskitekijöistä. Ja nämä nyt on tässä kuvassa jaettu 4. Eli on perhe, sitten se yhteisö ja ne kaverit, koulu ja sitten se, miten se vapaa-aika käytetään. Niin jos nämä toimii hyvin, niin ne on ehkäiseviä asioita, mutta jos ne toimii huonosti, niin ne on riskitekijöitä. Ja se, mistä tämä lähti joskus liikkeelle 90-luvun puolenvälin paikkeille, kun tätä mallia alettiin suunnittelemaan, niin silloin oli oikeastaan ainoana tavoitteena, niin kuin tässäkin lukee tuolla slaidin vasemmassa reunassa, alkoholin, tupakan ja huumausaineiden käytön vähentäminen islantilaisten nuorten keskuudessa. Mutta nyt huomattu tässä 25 vuoden, 30 vuoden aikana, että hetkinen, kun tähän panostetaan, niin me pystytään vaikuttamaan ongelmiin koulussa, lasten tai nuorten rikollisuuteen, rikoksiin, niiden määrän vähentämiseen, mielenterveyden asioiden helpottamiseen, syrjäytymisen ehkäisyyn ja sitten myös väkivallan vähenemiseen. Puhutaan isoista asioista, mutta se on onnistunut ja te tulette näkemään tässä mun esityksessä vielä sen, että ei pelkästään Islannissa, vaan muuallakin. Mutta mikä on tämä Planet Youth? Tämä käynnistyi ensin tämä malli ja se rakennettiin Reykjavikin yliopiston sosiologian laitoksella, mutta se siirtyi vuonna 1718 tähän organisaatioon, tähän Planet Youthiin, ja se on voittoa tavoittelematon organisaatio, jolla ei ole velkaa, eikä se jaa mitään osinkoja, ja työntekijät, jotka tuolla on, niin ne työntekijät omistaa
sen yrityksen. Ja se, että se kaikki raha, mikä heillä on käytössä, niin sijoitetaan tähän toiminnan kehittämiseen. Ja heidän tavoite on se, että tavoittaa niin paljon lapsia ja nuoria maailmassa kuin suinkin mahdollista. Ja jalo tavoite, johon he tähtäävät, on se, että jokainen lapsi saisi itsestään sen parhaan mahdollisen esille. Että se ympäristö edesauttaisi siitä, että kaikki lapset onnistuisi. Nämä on kauniita ajatuksia, mutta se, että nämä on tavoittelemisen arvoisia asioita. Vuosittain tämän mallin parissa toimii yli 5000 aikuista ympäri maailmaa. Ja he ovat jo tavoittaneet yli miljoona opiskelijaa. Eli ne on osallistunut tähän kyselyyn ja sitten sen myötä syntyneeseen toimintaan. Ja yli 500 yhteisöä ympäri maailmaa toteuttaa tätä. Ja yli 30 maassa. Ja Suomessa ensimmäisenä ja tällä hetkellä ainoana niin on Sipoon kunta, joka on tässä mukana. Meillä on neuvotteluita 2 hyvinvointialueen kanssa, mutta ne ei ole vielä ainakaan positiiviseen tulokseen johtaneet. No, miten tämä sitten toimii? Eli tämä organisaatio tarjoaa kaiken sen tietotaidon, mikä heillä on, ja sen analytiikan, se kysely, jota on käytetty ja kehitetty se yli 20 vuotta tähän käyttöön. Eli ensin kerätään se väki pöydän ääreen, sitten Planet Youth auttaa siinä, että kerrotaan kouluille, miten se kysely tehdään. Ja se kyselyn vastaaminen kestää noin 1 oppitunnin verran, ja se on sähköinen, ja 8 viikon kuluttua tulee tulokset. Ja se tulokset tulee myös, siellä tulee toimenpide-ehdotuksia. Ja sitten se pöydän ääressä istuva väki miettii, että mitä me näistä pystytään ja voidaan toteuttaa. Ja sitten sitä toteutetaan 2 vuotta, ja sen 3. vuonna tehdään uusi kysely. Ja sitten taas toteutetaan jotain toimia, ja sitten 5. vuonna vielä tehdään 3. kysely. Mutta se, että se malli ei ole sitten enää, se ei ole Planet Youthin malli, vaan se on sen kyseisen kunnan tai kaupungin tai alueen malli. Eli tässä tämä koko malli, josta puhutaan siitä 5 vuoden mallista, niin se on tämä Planet Youth Guidance Program. Mutta on myös mahdollisuus ostaa semmoisia, toi Strategy Workshop on Upstream Prevention, on semmoinen opastus heiltä. Sitten tuo vihreällä alueella on se, että kerätään se tieto ja otetaan siitä vastaan ne toimenpide-ehdotukset. Mutta se, että tuossa se toinen hyvinvointialue, jonka kanssa käyn keskustelua, niin he haluaa sitten, jos he haluaa, niin ehdottomasti sen koko prosessin, eli sen 5 vuotta. Tässä on ensin esitelty, että siellä on se ensimmäinen paketti, mikä siinä oli, niin siellä on tämmöisiä vähän niin kuin pikkukursseja. Sinne pääsee tutustumaan sitten ja saa vinkkejä, miten edetään. Sitten tässä on esitelty se, että mitä se kysely pitää sisällään. Siinä on se monivaiheinen se prosessi. Punainen on se, mitä se Planet Youth hoitaa, ja musta on se, mitä sitten se kunta tai kaupunki, joka on hankkinut sen, niin mikä on sen tehtävät. Ja sitten se kysely pitää sisällään ne eri tekijät sekä ne, mitkä on hyviä tekijöitä, riskitekijät, ja sitten käytetäänkö alkoholi tai huumeita, mielenterveyskysymyksiä, sosiaalisessa mediassa olemista, nukkumisesta ja niin edelleen. Ja niistä tulee sitten tuloksia. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, että millä tavalla tuo Planet Youth toimittaa niitä tuloksia sitten nähtäväksi. Ne on helppolukuisia, havainnollisia
ne tavat, millä tavalla ne kyselyjen tulokset sitten ilmaistaan. Ja ne tulee jokaiselle koululle erikseen, jokaiselle alueelle erikseen. Ja sitten, että jos osallistuu monta kuntaa, niin joka kunta saa omat, ja sitten vielä se iso alue saa oman koontinsa. Ja tässä on esitelty tosiaan se 5 vuoden prosessi. Tuossa harmaalla on eka vuosi, siellä tehdään se kysely, ja sitten toimenpide-ehdotukset, ja sitten tehdään sitä työtä, mitä on päätetty tehdä. 3. vuonna on uusi kysely ja niin edelleen. Ja sitten se on mahdollisuus jatkaa, tai sitten se jatkaa yhteistyötä Planet Youthin kanssa 5 vuoden jälkeen, tai sitten toiminta on jo niin muuttunut omanlaiseksi, ettei tarvita enää Planet Youthia siinä apuna. Mutta heiltä voi sitten kaiken näköisiä pikkumalleja, jos tarvii jotain, niin saada sen 5 vuoden jälkeenkin. Ja tässä on tämä kaikkein kuuluisin kuva siitä Islannista, että miten he aloitti silloin 90-luvun loppupuolella, miten paljon siellä oli nuoret 15-16-vuotiaat, punainen viiva, ollut kännissä viimeisen kuukauden aikana, polttanut päivittäin tai käyttänyt kannabista. Se, mikä tässä on olennaisinta ehkä tässä kuvassa, on se, että kun niitä muutoksia siinä ympäristössä alettiin tekemään, niin ne muutokset on nyt pysynyt. Huomataan tuolta vuodesta 11-12, sen jälkeen ei ole suuria muutoksia tapahtunut, vaan se on säilynyt. Uusia murheita on tullut tietysti, vapetus ja kaikennäköinen tällainen, mutta se, että he siinä kyselyissä, sit kun ne kehittyy ne kyselyt, niin selvitetään myös näitä asioita, jotta siihenkin voitaisiin vaikuttaa tulevaisuudessa. Mutta se tarkoittaa tätä, että tämä on tehtävissä tämä muutos. No sitten tässä on muutama, mulla on se vähän vika, kun mä käytän aikaa aina enemmän kuin mä saisin. Tässä on näitä tuloksia, niin luodaan tässä kohdassa semmoinen kuva, että huomataan, että kun on aloitettu ja toiminta menee eteenpäin, niin tulokset paranee. Sitten tuo skaala, miten aina tilastot esitetään, niin se skaala voi näyttää, että noin vähän, ei mennyt ollenkaan niin paljon alaspäin kuin Islannissa, mutta se, että kun sitä katsoo tarkemmin sitä kuvaa, niin huomaa, että ne muutosprosentit on aika melkoisia. Mutta olennaista on se, että kaikki on mennyt parempaan suuntaan jo muutamassa vuodessa. Ja tässä Chile on tehnyt 6 vuotta tätä. Olennaista on se, että tämä ennaltaehkäisevä työ on tehokkaampaa kuin ne myöhemmin tehtävät hoidot. Ja sitten se, että luotettavan datan hyväksikäyttö on merkityksellistä. Ja sitten semmoinen tärkeä asia, että mitä enemmän lapset ja nuoret viettää aikaa oman perheen kanssa silloin, kun on vapaa-aikaa, niin silloin on valtavan positiivinen vaikutus. Eli jos vaikutetaan etukäteen, niin uskotaan, että lapset ovat onnellisempia ja terveempiä kuin myös aikuiset. Kiitos. Tässä oli tämä yleisesittely ja anteeksi Mikko, sun vuoro. Ei mitään, se oli tosi hyvä esitys. Kiitos Seppo. Joo, kiitos. Mä poistun täältä nyt. Se oli oikein hyvä alustus tähän yleisesti. Mä oon tosiaan Vesterisen Mikko ja toimin Planet Youth-koordinaattorina Sipoossa, joka on ottanut tämän mallin käyttöön. Laitetaan täältä dia-esitys rullaamaan. Joo, tosiaan on tosiaan, niin kuin Seppo hyvin tuossa sanoi ja kävi hyvin läpi tuossa noita Planet Youthin niin kuin, tätä pohja-ajatusta ja tätä prosessia, niin mä nyt tässä pyrin tiiviisti kertomaan, että mitä me ollaan Sipoossa tehty, että ainakin oman tiedon mukaan edelleen Sipoo on ainut kunta, joka
on Planet Youth-prosessiin Suomessa lähtenyt mukaan, ja me ollaan tosiaan tämä aloitettiin vuonna 2024 ja ollaan sitten tosiaan siinä 5 vuoden prosessissa, eli nyt on menossa sitten 3. vuosi, kyllä jo, että 28 meillä sitten loppuu tämä nykyinen sopimus, mutta tässä esityksessä kerron, että mitä me ollaan oikein saatu aikaiseksi ja mitä me ollaan Sipoossa tehty. Ja jos teillä tosiaan herää kysymyksiä, niin voi nostaa tassua pystyyn tai sitten kirjoittaa sinne chattiin, niin mä voin tässä esityksen aikanakin jo vastailla. Mutta tosiaan, että miksi me sitten Sipoo päätti lähteä Planet Youth-toimintaan silloin mukaan. Eli lähtökohtana oli, että Sipoon kuntastrategiassa oli tavoitteena edistää lasten ja nuorten hyvinvointia, ja taustalla oli just tosiaan nämä havainnot, mitä esimerkiksi kouluterveyskyselystä on tehty, mitä Seppo kertokin, eli esimerkiksi just, että vaikka päihteiden käyttö, tai siis alkoholin käyttö on ollut laskussa jo pitkään, niin silti muiden päihteiden käyttö oli Sipoossa nousussa ja myös valtakunnallisesti nousussa, mutta ennen kaikkea sitten nämä mielenterveyteen, yleiseen hyvinvointiin liittyvät haasteet ja myös niin kuin fyysiseen terveyteen liittyvät haasteet. Mietittiin pitkään, että mikä on se malli ja toimenpide, jolla lähdetään systemaattisesti edistämään lasten ja nuorten hyvinvointia. Ja meillä oli siinä pöydällä muutamia eri vaihtoehtoja, tai näin olen kuullut. Mä olen siis toiminut tässä Planet Youth-koordinaattorin tehtävässä kesäkuusta alkaen, mutta on selvittänyt tietysti tätä prosessin kulkua ja taustoja tässä Sipoossa niin tämän mun toimenkuvan aikana, niin siinä oli muutamakin eri vaihtoehto, mutta Sipoossa haluttiin luoda niin kuin järjestelmällinen pohja sille lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistämiselle, ja nimenomaan siten, että näitä hyvinvointihaasteita ennaltaehkäistäisiin. Ja tausta tälle on tosiaan se, että kuntastrategiassa, eli ihan niin kuin poliittinen yleinen tahtotila oli se, että lasten ja nuorten hyvinvointiin kunnassa panostetaan, ja sitä kautta lähdettiin kartoittamaan, että minkälaisia erilaisia malleja ja mahdollisuuksia meillä on kokonaisvaltaisesti edistää lasten ja nuorten hyvinvointia, ja sitten tämä Planet Youth-malli tuli vastaan, ja käytiin myös sitten tässä Planet Youth-konferenssissa tutustumassa tähän malliin, joka myös järjestetään tänä vuonna toukokuussa 6-8. toukokuuta järjestetään, ja se on siis vuosittainen konferenssi, jossa sopimus- tai kumppanuuskunnat ja alueet kokoontuu yhteen jakamaan tietoja ja kokemuksia Planet Youth-toiminnasta. Ja tässä niin kuin meidät Sipoossa ainakin vakuutti just tämä, että Planet Youth-organisaatiot on saatavista näin jatkuva tuki ja selkeä prosessi sille mallille, että miten voidaan systemaattisesti edistää lasten ja nuorten hyvinvointia kunnan tasolla. Ja sitten myös tämä näyttö, eli mitä tuossa Seppokin näytti, eli Islannista hyvät kokemukset, mutta myös sitten muualta maailmasta oli hyviä kokemuksia. Ja tässä on tällainen hyvä rautalankamalli siitä, että vähän niin kuin, että mitä tämä Planet Youth siis nyt tarkalleen ottaen tekee. Eli Planet Youth on tätä ehkäisevää ja myös tätä edistävää toimintaa. Ja korjaava toiminta on sitten nykyään tuolla, ehkä voi ajatella, että se on tuolla hyvinvointialueen puolella. Ja just näitä tällaisia nopean toiminnan toimenpiteitä, mutta tässä Planet Youth-mallissa pyritään just luomaan näitä ehkäiseviä ja tosiaan myös hyvinvointia edistäviä toimenpiteitä, mitä Seppo tuossa hyvin avasikin, mutta halusin vielä tämän kuvan näyttää, koska tämä on minusta hyvin havainnollistava tähän, miten mitkä tekijät tähän hyvinvointiin vaikuttaa. Tässä on tämä prosessi, minkä Seppokin tuossa näytti, mutta tässä mä oon ympyröinyt, että missä me mennään tällä hetkellä Sipoossa. Eli tämähän on tosiaan tällainen syklinen 10 askeleen prosessi, joka tavallaan menee koko ajan uudestaan ja uudestaan. Ja me ollaan nyt tavallaan tuolla askel 9, askel 10, mennään jo vähän tuohon uudestaan tänne askel 1 ja askel 2. Meillä on siis syksyllä tulossa uusi kysely. Meillä oli
edellinen tai ensimmäinen Planet Youth-kysely oli 2024 syksyllä ja seuraava nyt järjestetään tulevana syksynä. Ja meillä on tosiaan viime keväänä määriteltiin tavoitteet ja sitten syksyllä toimenpiteet ja keväällä on alkanut niiden toimenpiteiden toimeenpano ja nyt myös, niin kuin, myös reflektoidaan tätä toimenpiteiden, että miten ne on onnistunut mahdollisesti, jos ne on jo toimeenpantu, plus sitten tarkastellaan tätä meidän verkostoa ja mahdollista laajentamista, mutta tosiaan sitten se lähtee meillä ensi syksynä tämä prosessi uudestaan käyntiin. Tässä jo vähän kerronkin sitä taustaa, että miten se on niin kuin käynnistynyt. Ehkä sellaisia niin kuin myös asioita tai oppeja, joita siitä on otettu siitä käynnistämisestä talteen, on se, että tämä ei ole mikään sille hokkuspokkustemppu, vaan siihen verkoston luomiseen se vaatii aikaa, että me saadaan ne porukka sitouduttua siihen yhteisiin tavoitteisiin ja yhteisiin toimenpiteisiin. Ja se on yllättävän tavallaan, että vaikka Sipookin on pieni kunta, niin silti me edetään sellaisessa julkishallinnossa, sellaisessa tai että meidän julkishallinto on hyvin sektorikohtainen tai siiloutunut, ja sitä yhteistyötä voi olla vaikeaa rakentaa, joten siihen kannattaa valita aika. Sitten huomattiin sellainen, että meillä oli ensin tämä Planet Youth-toiminta, oli meidän hyvinvointipäällikön vastuulla, mutta tämä vie yllättävän paljon aikaa, tämä Planet Youth-toiminnan ylläpitäminen ja edistäminen kunnan tasolla. Eli huomattiin, että siihen vaadittiin ihan oma työntekijänsä, koska tosiaan kyselyn koordinoiminen, verkoston ylläpitäminen, sitten tuli muut niin kuin lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyvät tehtävät, niin vaan todettiin, että se vie sen verran paljon aikaa, että jotta me saadaan oikeasti kaikki hyöty irti tästä mallista, niin on järkevää palkata sitten ihan oma koordinaattori tähän tehtävään. Ja se on nyt tosiaan ollut tässä toisen vuoden alusta lähtien meillä. Ja mä oon tässä toinen henkilö tässä työssä. Tosiaan ensimmäinen kysely oli tuossa vuonna 2024 ja meillä oli oikein hyvä vastausprosentti, eli 84% vastasi siihen meidän 8- ja 9-luokkalaisista ja hyvä vastausprosenttihan on sellainen 80. Ja siinä tosiaan ehkä niin kuin mikä herättää paljon kysymyksiä on aina se, että miten tämä eroaa kouluterveyskyselystä, jossa on hyvin paljon samanlaisia kysymyksiä, joka tehdään myös niin kuin 2 vuoden välein. Niin se merkittävä ero on siinä, että tässä Planet Youth-kyselyssä selvitetään niitä taustatekijöitä, eli niitä suojaavia tekijöitä ja niitä riskitekijöitä, jotka vaikuttavat vaikka päihteiden käyttöön, mielenterveyshaasteisiin, fyysiseen kuntoon. Eli tällaista ristiintaulukointia tehdään. Eli tällaista samanlaista analyysiä ei tehdä niin kuin yleisesti kouluterveyskyselyiden pohjalta. Niin ainakin itse koin työntekijänä, että sille saa paljon vahvemman tuen niille omille havainnoille siitä kyselyaineistosta. Ja sitten kun on ne riskitekijät ja suojaavat tekijät selvillä, niin pystytään oikeasti myös tekemään sellaisia oikeasti vaikuttavia toimenpiteitä, jotka sitten menee niihin juurisyihin, jotka lapsiin ja nuoren hyvinvointihaasteisiin vaikuttaa. Seppo, sulla oli käsi pystyssä. Niin. Joo, sellainen tuossa. Eikö teilläkin käy niin, että kouluterveyskysely ja tämä Planet Youthin kysely ei osu samaan vuoteen, vaan menee eri vuosiin? Kyllä. Jolloin te voitte hyödyntää myös sitä. Joo, ne menee eri vuosille. Eli nythän kouluterveyskysely oli viime keväänä ja ne tulokset tuli sitten viime syksynä. Ja tavallaan ne menee mun mielestä aika käsi kädessä. Eli meidän kouluterveyskyselyssä saatavat tulokset oli aika paljon linjassa Planet Youth-kyselyn kanssa ja pystyttiin myös havaitsemaan mahdollisia muutoksia, mitä mahdollisesti oli ja pystyttiin vähän niin kuin vertaamaan sitä muutosta, mitä vuodessa on tapahtunut. Et siinä mielessä se oli niin kuin, itse koen myös, että ne niin kuin täydensi toisiaan ja kouluterveyskyselyssähän on myös tietyssä mielessä laajempi kattaus, että siinä myös kysytään paljon muita kysymyksiä, mitä Planet Youth-kyselyssä ei välttämättä kysytä, mutta ne on tosiaan eri aikaan meillä ja niin se kannattaakin tehdä, että ne on eri aikaan,
ja ne tosiaan omasta näkökulmasta täydentää hyvin toisiaan. No, sitten minkälaiset tavoitteet me asetettiin tämän kyselyn pohjalta? No, ensinnäkin tämä verkosto oli niin kuin, tämä yhteistyöverkosto, joka meillä on, eli siinä on kunnan toimialat ja sidosryhmät, esimerkiksi ruotsinkielinen ja suomenkielinen seurakunta, tai seurakunnat, hyvinvointialue, kunnan eri palvelualueet, eli liikuntapalvelut, kulttuuripalvelut, koulutuspalvelut, varhaiskasvatus, niin tämä tavallaan yhteinen pöytä sitten asetti nämä tavoitteet sen kyselyn pohjalta. Ja siinä kyselyssä huomattiin aika selvästi, että ne lapset, jotka osallistuu säännöllisesti johonkin ohjattuihin harrastuksiin, ja ne lapset, jotka viettää säännöllisesti aikaa vanhempiensa kanssa ja pystyy puhumaan avoimesti vanhempiensa kanssa ja saa lämpöä ja tukea vanhemmilta, niin näillä nuorilla oli huomattavasti vähemmän pienempi riski käyttää erilaisia päihteitä, ja sitten heidän mielenterveytensä ja fyysinen terveytensä oli parempi, tai he kokivat sen paremmaksi kuin ne nuoret, jotka ei harrastanut mitään ohjattua harrastusta tai sitten eivät viettäneet säännöllisesti aikaa tai juurikaan aikaa vanhempiensa tai huoltajiensa kanssa. Ja tämän pohjalta me asetettiin sitten 2 tavoitetta, eli ensimmäinen tavoite on se, että lisätään lasten ja nuorten määrää ohjatuissa harrastuksissa, ja toinen tavoite on, että kannustetaan perheitä yhteiseen tekemiseen ja viettämään enemmän aikaa yhdessä. Ja näille ollaan määritelty yhteensä 12 eri toimenpidettä, jotka kohdistuu sitten kaikkiin kunnan palvelualueisiin. Ja me myös halutaan meidän yhdistykset mukaan, urheiluseurat mukaan, muut harrastusseurat mukaan, että tämä ei ole pelkästään niin kuin kunnan ja julkishallinnon vastuulla, vaan koko kunnan yhteinen asia. Ja mä paljon puhunkin siitä, että tämä Planet Youth ei ole vaan tällaista niin kuin toimenpiteiden määrittelyä, vaan tämä on hyvin paljon myös tällaista asennekulttuurin muutosta. Suomessa on vuosikymmeniä mun mielestä ollut tällainen sanonta, kun koko kylä kasvattaa. Se on jäänyt vähän slogan tasolle. Mä en koskaan oikein hahmottanut, että mitä se käytännössä tarkoittaa, mutta mun mielestä tämä Planet Youth on ihan käytännössä sitä koko kylä kasvattaa. Että se on ihan konkreettisesti sitä. Ja mulle ainakin tämä Planet Youth on konkretisoinut tämän vanhan sloganin uudella tavalla. Tässä niin kuin niitä toimenpiteitä, joita me ollaan määritelty, eli tuossa on tuohon harrastamista lisäävät toimenpiteet ja perheajan lisäämiseen liittyvät toimenpiteet. Meillä on siellä, niin kuin kunta jakaa avustuksia, niin siihen tällainen verkkokurssivaatimus, eli Mieli ry:n tai Olympiakomitean tällaiset maksuttomat verkkokurssit, jotka liittyy, että miten voi turvallista harrastamista ja sellaista niin kuin mielen hyvinvointia ja ylipäätänsä hyvinvointihaasteiden ennaltaehkäisyä huomioida harrastamisessa. Lisäksi meillä on tulossa ensi syksynä tällaiset harrastusmessut, jotka kokoaa yhteen yhdistyksiä ja kunnan palvelualueita, joissa niin kuin sitten esitellään eri harrastusmahdollisuuksia. Ja ne järjestetään samaan aikaan Nikkilän syysmarkkinoiden kanssa. Sitten meillä on tämä Suomen harrastamisen malli, sen kehittäminen, kuntosaliohjausta, parannetaan meidän viestintää tapahtumakalenterin ja sitten tällaisen uutiskirjeen kautta, joka lähetetään Vilma ja Daisy-kirjeenä tai tuolla Vilma ja Daisy-palveluissa. Perheajan lisäämisestä meillä on tällaista niin kuin vanhempien verkostoitumista lisääviä toimenpiteitä ja sitten vanhempainsopimus, jolla pyritään tuomaan vanhempia yhteen ja keräämään niin kuin näkemyksiä tai niin kuin sitouttaa vanhempia siihen, että esimerkiksi miten ruutuajan tai kännykän hankkimisen tai mitä tahansa niin kuin lasten ja nuorten hyvinvointiin tai yhteisiin sääntöihin liittyviä asioita halutaan siinä nostaa esille, niin se on yhtenä toimenpiteenä. Sitten meillä on tuollainen perhevarttiviestintäkampanja, jossa pyritään antaa konkreettisia neuvoja vanhemmille ja perheille yhteisen ajan merkityksestä sekä niin kuin myös sitten kannustamaan, antamaan niin kuin sellaisia, että voi menkää vaikka ottamaan tämä perheliikuntaneuvonta, että siellä koko perhe saa yhdessä tukea ja neuvoja liikunnan harrastamiseen. Eli tässä hyvin niin kuin pintapuolisesti käyty nämä toimenpiteet läpi, mutta ajatuksena on se, että se kohdistuu koko siihen kasvuympäristöön. Siinä on koko kunnan kaikki palvelut mukana, myös yhdistykset mukana. Erityisesti tässä harrastusmessussa tulee se hyvin esille. Ja sitten myös niin kuin, tämä Vilma ja Daisy-kirjeet on hyvä esimerkki, että ei vaan
se koulumaailma, vaan myös se varhaiskasvatus sieltä mukaan. Ja meillä on tosi aktiivisesti meidän varhaiskasvatuspalvelut mukana tässä Planet Youthissa. Sitten ehkä tällaisia niin kuin, hyötyjä ja onnistumisia, ja sitten seuraavaksi vähän sellaisia haasteita, mitä me ollaan Planet Youthissa huomattu itse Sipoossa. No ensinnäkin tämä, just mitä tuossa alussakin toi, että tämä on tosi vahva sitoutuminen tähän, että me saadaan Planet Youthilta tukea, apua, vinkkejä tähän prosessin läpivientiin. Ja ylipäätään mä oon itse kokenut tässä työntekijänä, että tämä Planet Youth on tuonut kyllä sellaista ihan uudenlaista perspektiiviä tähän lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistämiseen. Että me liian usein me just niin kuin, ehkä liian sektorikohtaisesti, liian Suomi-fokus keskellä katsotaan, tai me katsotaan vasta omaa hiekkalaatikkoa, eikä nähdä just sitä kaikkia muita hienoja ideoita, mitä vaikka muualta maailmasta on tullut tai muut palvelualueet tekee. Tämä on niin kuin vähän rikkonut sellaisia siiloja ja raja-aitoja, ainakin meillä Sipoossa. Ja kyllä se konkreettisin hyöty on ihan se, tai itse olen kokenut, että just tämä palvelualueiden välinen yhteistyö voi välillä olla tosi jähmeitä, mutta myös se, että kun meillä on tullut nämä hyvinvointialueet nyt uutena, mutta se hytetyö jäi kunnille, niin se hytetyö on välillä vähän sellainen abstrakti asia, että mitä se käytännössä tarkoittaa, mitä se käytännössä pitää sisällään, mitä se kunnan hytetyö on, niin kyllä tämä Planet Youth-työ on tuonut tähän meille Sipoossa selkeän selkärangan siihen, että mitä se hytetyö lasten ja nuorten osalta on. Et meillä on selkeä prosessi, pitkäjänteinen ennaltaehkäisyyn tähtäävä prosessi, ja siihen niin kuin, sen kautta niin kuin edetään. Ja se on sitä hytetyötä konkreettisesti ja käytännössä, että sen mä koen niin kuin tosi isoksi hyödyksi tässä, että kun muutakin kysytään paljon sitä konkretiaa, niin aika usein kuitenkin tämä niin kuin hallinnon tai se yhteistyön rakenteiden luominen niin jää liian vähälle huomiolle, koska se on kuitenkin sellainen asia, joka itse on kokenut tosi isoksi hyödyksi tässä Planet Youthin osalta. Sitten tietenkin tämä kysely, mitä itse toin just, että miten se eroaa kouluterveyskyselystä. Itse näen, että tässä päästään paremmin niihin juurisyihin ja sitä kautta kohdentamaan niitä kunnan resursseja vaikuttavammin ja tehokkaammin. Eli kun kuitenkaan Sipoonkaan kirstu ei ole pohjaton, niin me pystytään niitä pieniä resursseja me kohdentaa tehokkaammin, ja sehän on kuitenkin se kaikista tärkein asia. No mitä mahdollisia haasteita meillä sitten on tässä niin kuin, huomattu, eli se on ehkä niin kuin, meillä tehtiin päätös tästä Planet Youth-toimintamallin käyttöönotosta aika nopeasti, että olisi ehkä tarvinnut laajemman keskustelun, jotta koko se kunnan olisi niin kuin alusta lähtien saatu sitouduttua. Nyt me ollaan se saatu omasta mielestäni tehtyä, mutta siinä oli ehkä vähän sellaista niin kuin kitkaa ja haasteita siihen alkuun. Että siitä kannattaa myös niin kuin käyttää aikaa siihen keskusteluun, miettiä niitä, että mitä sillä prosessilla halutaan saada aikaiseksi. Ja ehkä myös sellaisia niin kuin vääriä käsityksiä ja muutosvastarintaa, mikä ehkä johtui siitä, että siitä ei käyty kuitenkaan loppupeleissä meillä Sipoossa ehkä kauhean laajaa keskustelua niistä ja tavallaan, että mitkä sen mallin tavoitteet meillä on ja ylipäätään, että mikä sen mallin tarkoitus on. Eli tämä ennaltaehkäisevä versus korjaava toiminta, eli mikä niiden ero on. Ja tässähän nimenomaan tässä Planet Youthissa on taas sitä niin kuin hytetyötä, ennaltaehkäisevää työtä. Ja myös se, että niin kuin äsken sanoin, että tässä ei ole kyse mistään nopeasta toiminnasta, hokkuspokkustoiminnasta, että varsinkin päättäjät välillä haluaa tuloksia heti nyt tänne kaikki, niin Planet Youth ei ole sellainen, vaan tässä on kyse pitkäjänteisestä toiminnasta, jolla niin kuin niiden kyselyiden kautta seurataan, että onko ne toiminnat mennyt oikeaan suuntaan. Tässä on kuitenkin kyse ennaltaehkäisevästä toiminnasta, eli siitä, että niitä ongelmia ei pääse edes syntymään. Ja tuossa mitä alussa toin, että ensimmäisenä vuonna ne kunnan resurssoinnit niin kuin työntekijän puolelta oli kuitenkin sitten vähän vaillinaiset, että siitä olisi saanut oikeasti sen maksimaalisen hyödyn irti, mutta nyt musta tuntuu, kun mun edellinen työntekijä tai edeltäjä oli tässä ja nyt minä, niin me ollaan Sipoossa niin kuin saatu tätä juurrutettua kyllä tosi hyvin eteenpäin tätä Planet Youthia, ja musta tuntuu, niin kuin sanoin, että tämä yhteinen ymmärrys tästä Planet Youthin tärkeydestä on kyllä niin kuin kasvanut. Ja myös kiinnostus on samalla kasvanut. Meillä kyllä
myös paikallismedia raportoi aktiivisesti Planet Youthista ja ylipäätänsä tuntuu, että kovasti ollaan kiinnostuneita siitä, että missä mennään, ja itse koen sen vaan hyvänä, että malli herättää kiinnostusta. Ja ehkä sellainen haaste, että hyvinvointialue on toistaiseksi ollut hyvin vähän mukana, että vaikka se siinä verkostossa onkin mukana, mutta ehkä meidän pitää vielä edelleen syventää sitä yhteistyötä, mutta meilläkin, kuten varmaan monella muullakin, niin hyvinvointialueella on myös niin kuin akuutti, tai heillä on niin kuin omat haasteensa siinä toiminnansa, mutta se ei mun mielestä kuitenkaan poista sitä tosiasiaa, että sitä yhteistyötä pitäisi sinne päin edelleen syventää. Siinä oli, tai tässä on mun ihan vika slaidi yhteenvetona. Niin kuin sanoin, Planet Youth antaa vahvan selkänojan, jolla on niin kuin rakennettu Sipooseen niin kuin Sipooseen soveltuva ja aidosti vaikuttava niin kuin hyte-toimintatapa, tiedolla johtamista, vahvistanut tiivisten yhteistyötä eri tahojen kanssa, ja sitten myös niin kuin, ehkä niin kuin se oppi myös Sipoosta, että kannattaa sitoutua siihen vähintään 5 vuodeksi, jotta siitä saa aidosti sen kaiken hyödyn irti siitä mallista ja siitä tuesta, mitä Planet Youth-organisaatio antaa. Ja myös ehkä just se, että kannattaa luottaa siihen prosessiin ja edetä sen prosessin mukaisesti, että meilläkin oli just vähän sitä, että pitäisi saada nopeasti niitä tuloksia, mutta se on ihan tarkoituksella luotu se prosessi, jotta just saadaan sitouduttua se kaikki toimijat siihen ja jotta niistä toimenpiteet sitten saadaan toimeenpantua ja juurrutettua sinne nuorten kasvuympäristöön, jotta ne olisi vaikuttavia. Mutta tässä oli meikäläisen esitys kyllä vain, ja kannattaa ottaa toki meidän Planet Youth Sipoo Instagram-seurantaan ja myös Facebook-seurantaan löytyy Planet Youth Sippo merkillä ja samoin Facebook. Sinne mä päivittelen, varsinkin Instagramiin, pyrin päivittelemään mahdollisimman aktiivisesti, miten meillä edetään ja ylipäätään kaikista lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyvästä aiheesta niin Itä-Uudenmaan alueella kuin sitten Sipoossa. Niin kannattaa ottaa seurantaan, mutta jos on mitä tahansa kysymyksiä, niin vastailen oikein mielelläni. Kiitos Mikko. Avasi tätä konkretiaa teille. Joo, mä jatkan tuosta vähän vielä se, että tämähän tietysti maksaa jotain. Otan esimerkin täältä mun kotikaupungista Turusta, niin vuonna 2019, silloin kun täällä esiteltiin tätä mallia, niin huostaan otettujen lasten hoivasta kaupunki maksoi 35 miljoonaa euroa sen vuoden 2019 aikana. Ja se oli noussut 30-35 niin 4 vuoden aikana. Ja silloin, jos Turku olisi lähtenyt noudattaa tätä mallia, niin tämä olisi maksanut sellainen 500 000 euroa vuodessa. Tarkoittaa se, että jos huostaanotettuna oli noin 300 lasta, niin jos olisi 4 niistä 300 saatu tällaisen toiminnan kautta välttämään sen huostaanoton, että olisi saanut kotiasiat kuntoon, niin se olisi jo maksanut silloin itsensä takaisin. Se, mikä tuossa sanoit, että minkälaista vastustusta kunnassa voi olla, mä ymmärrän sen siltä kantilta, että ne lasten ja nuorten kanssa toimijat, joille tätä mallia esitellään, niin saattaa pahoittaa mielensä. He saattaa luulla, että emmekö me tee asioita hyvin, riittävän hyvin. Tästä ei ole siitä kyse lainkaan. Mitään semmoista, mitä nykyään siellä toimitaan, niitä ei suljeta pois, vaan se, että se yhteistyö, siitä tulee se voima. Ja sitten tästä mallista, kun sitä on pitkän aikaa noudatettu, oli yhden kunnan ryhmä tutustumassa Reykjavikissa konferenssiyhteydessä ja haastatteli sitten nuoria koulussa ja kysyi niiltä, että miltä teistä tuntuu tämä Islannin malli ja sen noudattaminen. Ei ne lapset tiennyt mistään Islannin mallista mitään, koska se toiminta on muuttunut sen mallin mukaiseksi tässä vuosien ja vuosikymmenten aikana. Jopa niin, että tuossa
olisiko edellisten tai sitä edellisten vaalien aikana siellä semmoiset nuoret, jotka oli jo noussut poliitikoiksi, niin sanoivat, että eikö meillä ole Islannissa nyt asiat niin hyviä, että lopetetaan tämmöinen Islannin mallin noudattaminen. Kannattaako siihen nyt enää panostaa? Että tavallaan se, kun tämä saa, mun mielestä toi hieno seurata Sipota, joka on tähän lähtenyt, ja niin minä kuin monet muut sipolaiset tietysti, mutta muuallakin seurataan, että minkälaiset tulokset heillä on sitten ensi syksynä, kun he on sitten jo noudattanut tätä mallia jonkun aikaa. Joo, kiinnostuksella mekin odotetaan. Joo. Meillä on nyt se 9 minuuttia tästä varauksesta aikaa jäljellä. Olisiko jollain jotain kysyttävää? Tuossa Mikko, sä voisit vielä tuohon vaikka chattiin kirjoittaa sen sun sähköpostiosoitteen. Mä pistin sinne jo, että jos teillä tulee jotain kysyttävää jälkeenpäin, niin olkaa ihmeessä yhteydessä. Ja Nikolas tai Helgi lähettää tämän materiaalin ja tosiaan tämän nauhoitteen teille, jos te haluatte sitä omassa yhteisössänne näyttää. Mutta tosiaan älkää epäröikö olla yhteydessä, jos jotain tulee. Joo, voin komppailla se, että mulla saa olla kyllä matalalla kynnyksellä yhteydessä. Ja mielelläni voin tavata ihan niin sanotusti kahden kesken tai pienemmällä konklaavilla, että on käynyt myös niin kuin Etelä-Savon hyvinvointialueelle esittelemässä tätä ja Mikkelille ja muille kunnille, että mielelläni niin kuin kerron aiheesta lisää ja just tarkemmin noista toimenpiteistä vaikka tai tuosta haasteista, mitä on ollut, niin niistä voin avata niin kuin vielä enemmän, jos ne kiinnostaa nimenomaan tai joku muu asia. Mutta vielä tuosta se komppailemassa Seppo siltä osin, että oli tosi hyvä havainnollisesti toi kulut, jotka on aiheuttanut meilläkin paljon keskustelua, että tämän verran laitetaan rahaa, mutta kun se ennaltaehkäisevä työ on just siitä vähän harmillinen, että kun ne säästöt ei näy niin selvästi, että kuinka paljon me ollaan pystytty ennaltaehkäisevään vaikka syrjäytyneitä nuoria. Me tiedetään tutkimusta, että yksi syrjäytynyt nuori yhteiskunnalle maksaa about 1 000 000 €. Niin tavallaan, että kuinka iso säästö se niin kuin edes sen muutaman syrjäytyneen nuoren pelastaminen on tai saaminen yhteiskuntaa vahvemmin mukaan, niin se on äärettömän tärkeää, puhumattakaan niistä inhimillisistä, joiden niin kuin ei pysty hintaa lappuun laittamaankaan, niin se on niin kuin aina mun mielestä vähän harmillista, että se jää hyvin helposti niiden korjaavien toimenpiteiden varjoon, vaikka nimenomaan se panostus ennaltaehkäisevään työhön säästää niissä korjaavissa toimenpiteissä, jotka on taloudellisesti paljon kalliimpia. Kyllä. Joo, ja sitten semmoinen mainos tai tarjous vielä, että meillä oli Islannista oli Irina ja sitten Planet Youthin toimitusjohtaja tuossa noin 2 vuotta sitten oltiin Etelä-Karjalan hyvinvointialueella ja oltiin siellä osana semmoista hyvinvointipäivää esittelemässä tätä mallia Lappeenrannassa. Että tosiaan, jos kiinnostusta herää, niin tullaan myös paikan päälle. Anteeksi, joku siellä oli kysyä jotain. Mutta tosiaan pidemmittä puheitta, kiitos webinaarien seuraajille ja kiitos Reykjavikin, thank you Nikolas, Helgi and Irina ja kiitos Mikko Siposen. Me ollaan suunniteltu sillä tavalla, että voitaisiin pitää kakkososa webinaarista sitten syksyllä, kun Mikolla ja Sipolla on uutisia kerrottavana. Toivottavasti ette sitten pahastu, jos me ollaan lähestymässä teitä sähköpostilla syksyllä. Oliko siellä jollain kysymys vai oliko vahinkokäsi? Joo, katsotaan se on. Joo, ei ollut vahinkokäsi. Joo, jos olen ymmärtänyt oikein, niin kun hyvinvointialue, jos järjestää tämän Islannin mallin mukaista toimintaa tai sen oman
Oman mallin. kunnan mukaista toimintaa, niin se on kunnille vain ainoastaan niin kuin kohtuullisen pieni, kuuluu muutamia tuhansia, ja tosiaan niin kuin tuossa Mikko sanoitkin, että yksi syrjäytynyt maksaa sen 1 miljoona tai 1,2 miljoonaa euroa, niin, tai mitä Seppo puhuit sieltä Turusta, niin nämä ennaltaehkäisevät toimet on pieniä kuluja siihen verrattuna, että saadaan uusi toimintamalli, ja asenteen muuttaminen ottaa aina aikaa, että se ei mene vuodessa, se 5 on siellä varmaan se hyvin realistinen. Tuohon jos jatkan sen verran, että tosiaan tuo Etelä-Savon hyvinvointialue, kuten myös Etelä-Karjalan hyvinvointialue tuossa jokin aika sitten, he ajattelivat tätä asiaa niin modernisti, että hyvinvointialue olisi tavallaan niin kuin maksanut tuon Mikon palkan. Ja sitten niitä kuluja olisi jaettu niiden kuntien kesken, ja tehtiin tarkempia laskelmia, mitä se maksaisi, niin se olisi suurin piirtein 1 euro per kunnan asukas per vuosi. Ja sitten, niin kuin Mikko sanoi, että pitää järjestellä jonkun ihmisen työt sillä, että voi keskittyä täyspäiväisesti sitten tämän mallin etenemisen seurantaan. Kyllä sitä vahvasti suosittelen, että kyllä tässä sen verran työtä riittää kuitenkin, ja varsinkin hyvinvointialueella, jossa on monta kuntaa, niin kyllä se on melkein välttämätöntä, että se malli saadaan toimimaan. Olisiko vielä jotain kommentteja tai muita? Mutta älkää epäröikö olla yhteydessä ja missä tahansa tähän asiaan liittyvässä. Ja hienosti Mikko muisti mainita tuon konferenssin Reykjavikissa. Mä olen ollut siellä useamman kerran ja joka kerta oppinut kaikenlaista uutta ja kuullut niitä onnistumistarinoita ympäri maailmaa. Sen lisäksi tietysti, että Islanti on kaunis maa, mutta se konferenssi se on aamusta iltaan, että siinä ei paljon jää muulle aikaa muuta kuin ikkunasta katsella maisemia, mutta se, että kiitos. Meillä on 2 minuuttia aikaa jäljellä, mutta kiitos kovasti teille ja hyvää iltapäivän jatkoa ja kevään jatkoa kaikille ja palataan syksyllä. Kiitos. Hei hei. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos. Moi moi!